Moikka, moikka. Tervetuloa tänne live-webinaariin. Nyt tämä tehdään nyt tällaisella Restreamilla ja LinkedIn Live. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on pieni viive. Semmoinen 30 sekunnin viive tässä näin, että jos te laitatte jotain chattiin, niin mä näen ne pikkasella viiveellä niin, että patience. Kiva, että oot tullut linjoille, jos sä tuut livenä tai jos sä tuut jälkeenpäin. Voitte ihan suoraan chattailla tuossa ikkunassa ja keskenään kysellä, mitä ajatuksia asiat herättää ja lähettää mullekin kysymyksiä. Mulla on kynä ja paperi tässä myös, että yritän pysyä mukana sitten, jos tulee jotain. Toivottavasti tämä tekniikka nyt toimii. Minä olen täällä me, myself and I, joten en pysty tarkistamaan, että toimiko kaikki niin kuin pitää. Joten jos joku haluaa laittaa jotain tällaisia peukkuja, niin olisi oikein kiva. Mutta mä inhoan sanaan pidemmittä puheitta, mutta let's move on. Te ette ole tulleet tänne kuuntelemaan mun turhanpäiväisiä jorinoita, vaan te olette tulleet kuuntelemaan ehkä pikkasen siitä, että miten mä rakensin 4 tuotetta ilman minkäänlaista koodauskokemusta. Ja kenelle tämä on tarkoitettu, tämä meidän iltapäivän sessio? Tämä on tarkoitettu nimenomaan ei-kehittäjällä. Mulla on 0 kokemusta koodaamisesta. Voin sanoa, että mä oon ehkä hieman tunnen tietokonemaailmaa kuitenkin, kun IT-alalla olen ollut hyvinkin kauan aikoinaan. Mutta periaatteessa mä en osaa mitään. Mä en niin kuin ymmärrä koodia yhtään. Ja sitten se, että sä haluat itse omistaa sen sun tuotteen. Sä haluat pitää ne langat käsissä. Sä katsot ihallettavana niin kuin johonkin, että voisipa mulla olla toi vapaus, että voisinpa minäkin tehdä noita juttuja ilman, että joku toinen omistaa sen mun koodin. Tämä on se tarkoitus. Eli jos sä oot koodaaja nyt, niin pysy ihmeessä mukana, mutta tämä ei ole suoraan sulle tarkoitettu, koska tämä on tällainen ei-koodaajien juttu. Kutsutaan myös vibe-koodaamiseksi, mutta mä itse asiassa haluaisin niin kun nostaa sen vähän eri tasolle. Me puhutaan siitä, että miten mä saan idean niin kun vietyä toteutukseen. Tänään sä tuut oppimaan sen, että ensinnäkin mä todistan sulle, että on mahdollista toteuttaa unelmia, on mahdollista rakentaa valmis tuote ideasta ja sä voit rakentaa valmiiksi toimivia sovelluksia ilman, että sulla on koodauskokemusta ja ilman, että sä oot riippuvainen kehitystiimistä. Sen lisäksi mä esittelen sulle menetelmän, mitä mä oon nyt hionut tässä viimeisen tuotteen kanssa hyvinkin pitkälle, jotta sun ei tarvitse tehdä niitä virheitä, mitä mä tein. Ja mä annan sulle käytännön työkaluja, miten sä pääset eteenpäin ja pystyt aloittamaan tämän sun unelman viemään sitä kohta todellisuutta. Ja jos te pysytte ihan loppuun asti mukana, niin mulla on luvassa pieni yllätys. Musta tarkoituksena jätin tämän esittelyn vähän myöhemmin. Mun nimi on Tuve Sili-Akkys. Mä oon B2B-myynnin ammattilainen. Mulla on kokemusta SaaS-maailmasta, finanssialalta ja IT-alalta, kuten sanoin. Mä oon myös äiti. Mulla on 2 teiniä. Toinen onneksi just lähti nyrkkeilytunneille, joten ehkä on ei niin paljon häiriöääniä tässä näin. Mun motivaationi on sellainen, että mä oon tämmöinen rakentaja, kehittäjä ja mä oon tämmöinen ideakoneisto ja tämä on mun eläkesuunnitelma. Eli mä toivon hurjasti, että
joku näistä mun kehittämistä äpeistä onnistuu ja että siitä tulisi menestys edes pienellä tasolla. Ja siitä olisi niin kuin sitten tämmöinen pieni lisäekstra siihen eläkesuunnitelmaan. Ja kuten sanoin, 0 koodauskokemusta. Et siitä lähdetään liikkeelle. No, mitä kaikkea mä oon rakentanut? Lähdetään liikkeelle siitä ihan ensimmäisesti. Kyllä Inka saat tallenteen. Siis tämä on tässä LinkedIn Livessä on semmoinen juttu, että se jää tähän mun niin kuin, linkkari-feediin. Koska te olette olleet mukana tässä näin, niin tämä jää sinne muistiin. Mä en ole ihan varma, että saanko se mitenkään talletettu, niin mä voin jälkeenpäin jakaa se, mutta tarkistetaan se sitten. Yes. Mitä mä oon rakentanut? Lähdetään siitä, että mä lähdin itse asiassa, mä pelkäsin pikkasen tätä Vibe-koodausta. Mä yritin vähän sitä tehdä, mutta se oli silloin jo vuosi sitten ja nythän ne on kehittynyt ihan hirveästi, joten mä lähdin liikkeelle sellaisella no-code-alustalla, eli semmoinen, missä sä itse asiassa rakennat vähän omin pikkukätösin sellaiset niin kuin palapelin palat ja sitten sun piti ymmärtää tietokantoja ja näin. Se oli itse asiassa paljon vaikeampaa kuin tämä Vibe-koodaus. Niin sitten kun mä hyppäsin tähän Vibe-koodaamiseen, niin homma, se oli siinä. Mä niin kuin hurahdin aivan täysin. Ja mä käyn nyt lyhyesti läpi, mitä kaikkea mä oon rakentanut. Ensinnäkin mulla on yksi B2B-tuote ja se on tämä The Bell. Eli tästä ajatus lähti siitä, tämä on CRM-järjestelmä sooloyrittäjälle. Eli yrittäjä, joka käyttää tänä päivänä ei mitään, tai on käyttänyt esimerkiksi Hubbarin tai Pipedriven ilmaisversiota, ja se ei niinku riitä siihen tarpeeseen, mutta se on aivan järjettömän kallis, jos sä lähdet niinku ostamaan niitä lisäosia siinä. Nyt en ole ihan pysynyt perässä, että paljonko se Hubbari-lisenssi nyt maksaa tänä päivänä, jos sä otat kaikki lisäosat, mutta tämä on käyttäjäystävällinen, yksinyrittäjälle rakennettu, helppokäyttöinen, mutta se on täynnä älyä. Tässä on muun muassa sellaisia asioita, että sä voit kirjoittaa vaan suoraan puhelinsoiton jälkeen, sä kirjoitat ihan avoimella tekstillä, tässä on tämmöinen smart input-kohta, niin ihan vaan, että juttelin Jaanan kanssa ja sovittiin palaveri ensi viikolle. Jaana sanoi, että otetaan Mika mukaan, että hän on heidän toimari. Ja sitten tämä Belli tajuaa, että okei, että tehdään aktiviteettimöötte ensi viikolle ja sitten, että noteerataan, että sulla on ollut tämä puhelu ja että Mika on uusi henkilö tässä yrityksessä ja luodaan se henkilö. Kaikki tämä niin kuin automaattisesti. Siinä on paljon lisää featureita. Jos sä oot kohderyhmää, niin oikeasti mä kaipaan testareita. Kaikki testaajat saa sitten elinikäisen for free-käyttäjän. Että jos sä oot kohderyhmää, solo-yrittäjä tai teillä on hyvin pieni tiimi, niin tämä sopii teille. Käykää tuolla sivuilla ja rekisteröitykää testaajiksi. Sitten toinen, sitten tulee kuluttajapuolelle. Tämä tuli ihan siis niin hitonmoisesta tarpeesta, että oksat pois. Eli niin kuin mä sanoin, mulla on perhe, missä on avimies ja 2 teiniä. Ja tämä perelo syntyi siitä, että me käytämme tätä viikkoshoppailua, S-ryhmän viikkoshoppailua, mainos, ei ole maksettu mainos. Ja sitten kerran viikossa se tulee se satsi sinne kotiin ja lapset on sitten, niin kuin heidän tehtävänä on sitten laittaa kaikki jääkaappiin. Ja sitten tulee, että nyt sä et ostanut ketsuppia. No, koska kukaan ei kertonut mulle, että ketsuppia loppu. No mähän huikkasin sulle, kun mä kävelin ovesta ulos. Se ei auta mua, mulla on ziljoona asiaa mielessä, että en mä muista, jos se nyt vaan huikkaa. Ja jos en mä käytä ketsuppia, niin en mä tiedä, onko se loppu vai ei. Joten rupesin miettimään tällaista digitaalista alustaa, missä kaikki olisi koordinoidusti mukana. Ja tässä tuli sitten, tämä sitten laajeni. Tässä on jaettu shoppauslista, tässä on jaettu kalenteri, koska jostain syystä on vaikeaa. Mun nuorin ei pääse meidän jaettuihin Google-kalentereihin, God knows why. Wishlist joulun tienoilla, kun kaikkien serkusten listat pyörii, että mä haluan sitä ja mä haluan tätä, niin minä ja mun sisarukset sitten ihmettelevät, että no kuka ottaa mitäkin ja otat sä noin ja otat sä sitten noin, niin sitten tulee ihan kauhea härdelli, meitä on monta.
niin wishlistassa sä voit claimata, että minä ostan nyt Jaakolle nämä luistimet, että sitten kaikki näkee, että se on claimattu, kukaan ei näe, kuka on claimattu. Ja Jaakko, joka on toivonut luistimia, ei näe, että se on claimattu. Tälle. Sitten sä voit kutsua edes just sun niin kuin sisaruksia mukaan siihen, ja ne näkee silloin ainoastaan näitä wishlisteja ja sun muita, eli ne ei näe niin kuin liikaa. Mutta tästä on täysin ilmainen 2 hengelle, ja sen jälkeen tämä on hyvin, hyvin mielestäni edullinen tämä, että käykää testaamassa, että jos te on vain 2 perheessä, niin ette tule ikinä maksamaan mitään siitä. Sitten eteenpäin seuraava appi on semmoinen kuin Nomad Synkki. Ja tämä tuli siitä, että mua oikeasti ärsytti se, että kun mä olin niinku varannut lippuja ja matkoja, niin kaikki tuli mun sähköpostiin nämä niinku vahvistusviestit. Ja mä olin yleensä aika niinku ajoissa suunnittelemassa matkoja ja näin, niin sitten nämä niinku vahvistusviestit vaan häviää siihen Google-mailin syövereihin, ja mä hirveällä duunilla sitten etsin niitä, niin mä oon yrittänyt kaiken maailman tähtimerkinnät ja näin poispäin, että mä niin löydän ne jossain vaiheessa. No sitten mä keksin tämän, ja tämä siis, mikä näistä ei ole semmoisia maailmaa mullistavia asioita, mutta tässä jokaisessa on jotain pientä, joka erottaa suurimmista kilpailijoista. Ja tämähän sä voit niin kuin siis forwardoida omalle tämmöiselle dedikoidulle sähköpostille näitä vahvistuksia, ja sitten se ilmestyy tämmöisenä hienona aikajarana. Tämä on nyt tämmöinen kuvitteellinen aikajana, se ei näytä täältä oikeasti. Mutta siinä on mukana kaikki itse asiassa ne QR-koodit ja ne PDF-t sun muuta myös. Se eroaa suurimmista kilpailusta sillä tavalla, että tässä on kaikki. Eli jos on museolippuja, ostat etukäteen, jos sä varaat ravintolan jossain, niin se tulee tänne, kaikki tänne. Niin sun ei tarvitse miettiä sitten enempää. Mutta sitten itse asiassa tämä viimeinen sovellus, ja tämä tuote syntyi siitä, että mä en jaksanut enää miettiä taas, mitä ihmettä mä tekisin päivälliseksi tai illalliseksi tänään. Mulla on aina ne samat reseptit, mitä mä käytän, ja mä olin tylsistynyt niihin ja näin poispäin. Niin mä otin sitten, mulla oli Claude tässä puhelimessa, otin tiettyjä aineksia esille mun tuohon keittiösaarekkeelle, ja sitten mä ajattelin, että nämä pitää kuitenkin käyttää pois nyt, kun viimeinen käyttöpäivä lähestyy. Ja jotain jos tätä ja tätä, mutta en mä keksi, että auta mua. Sitten mä otin kuvan siitä ja laitoin Claudelle, että mitä mä voisin tehdä näistä. Sitten kun mä olin 2 kuukautta tätä käyttänyt, niin mä mietin, että olisiko jollain muullakin tarvetta tällaiselle. Ja siitä tuli sitten Fridge AI. Eli ota kuva, sä voit ottaa kuvan sun jääkaapista, tai jotenkin just kasata ne, mitä sä haluat tehdä, että näistä mä haluaisin. Ja sitten se keksii sulle, AI keksii sulle erilaisia näitä reseptejä, illallisideoita. Tämä itse asiassa, kun mä tätä rupesin rakentamaan, niin nyt mä tajusin sen, nyt mä teen tämän ihan kunnolla. Ja siitä lähti tämä menetelmä, että miten mä oon tämän Fridge AI:n rakentanut eroa näistä muista, koska siinä oli oikeasti kunnon suunnitelma ja visio. Kaikki muut oli vähän sille perseedellä puuhun, ja mä olin tehnyt sitä ja sitten ja se kesti vaan hurjan pitkää aikaa tehdä kaikki asiat. Ja sitten kun mulla oli tiettyjä asioita yhdessä appissa, niin mä en ollut älynnyt niin kuin kopioida sen reseptin niin, että mä voisin hyödyntää sitä seuraavassa appissa. Eli tämä kaikki oli se, mitä mä tajusin sitten, kun mä menin tähän viimeiseen, että hetkinen, että nyt tehdään tämä fiksusti, että mä säästän itseni ja aikaa ja hermoja varsinkin. Ja se pitäisi olla kaikista näistä appeista. Katos, mä unohdin laittaa URLin, mutta yllättäen se on fridgeai.eu. Kaikki on .eu, niin se on vähän tämmöistä eurooppalaista nyt. fridgeai.eu. Nämä on kaikki semmoisia niin sanotusti PWA, eli nämä on webbisaitteja, mutta ne toimii niin kuin appit, kun sä avaat sen kännykällä ja seivaat sen install as an app tai add to home screen, riippuen onko sulla Android vai toi iPhone. Eli et tarvitse säätää Applen Storen tai Play Storen kanssa, koska se on ihan täys oma, mikä tämä on, painajainen, että sinne ei haluta mennä.
Mutta mikä sitten, miten mä lähdin tätä tekemään? Ensinnäkin työkalupakki. Mikä on se dekki tai setti tai stäkki, mitä mä käytän? No, tässä on läpileikkaus näistä, mitä käyttää. Tämä on Next, yes. Mä en tiedä, mitä se tekee, mutta se tulee automaattisesti, kun rupeaa rakentamaan. Sitten mulla on Cursor, joka on se itse työkalu, joka niin kuin rakentaa. Sitten mulla on Vercel. Vercel on se, joka julkaisee. Sitten mulla on sellainen kuin Clerk, joka on tämä autorisaatio, eli kun sä kirjaudut tuohon, sulla pitää olla joku järjestelmä, joka hoitaa sen puolen. Sitten tässä on semmoinen kuin Supabase, joka on tietokanta. Ja lopuksi meillä on Claude. Ja näissä kokonaiskustannuksissa pääset pitkälle jo ilmaisilla ratkaisulla, eli ei tarvitse heti lähteä maksamaan paljon mitään, mutta sä hyödyt siitä, jos sä esimerkiksi lähetit siitä, että sulla on Claudella on se 20 tai siis se Pro-tili, ja Cursorilla, jos sulla on se Pro-tili. Sulla ei mene näitä silloin, koska kun sä innostut, jos sulla on paljon aikaa, niin sä innostut, niin sä et halua, että tokenit loppuu kesken. Niin se on pieni semmoinen kustannus, millä sä voit lähteä liikkeelle. Jep. No, mikä on se onnistumisen resepti? Niin kuin mä lupasin, että mitä mä olisin toivonut, että mä olisin tiennyt ennen kuin mä lähdin ensimmäisen appiin, mitä nyt mä tiesin, kun mä otin 4. appin. Ja te ette voi tajuta, miten mun sormia syhyä lähtee rakentamaan jo seuraavaa, mutta nyt mun pitää oikeasti vähän himmailla, mun pitäisi saada vähän lentoa näihin muihin, että käykää please kokeilemassa niitä ainakin. Yes. Pääperiaate on tässä. Tässä on näitä muutamia päähommia, mitä kannattaa oikeasti miettiä taas tarkalleen. Ennen kuin sä kirjoitat yhtäkään koodiriviä, ennen kuin sulla on edes nimi mietitty tuotteelle, niin lähde miettimään sitä, että mikä on se tavoite, mikä on se ajatus, mitä se tuotteesi niin kuin ratkaisee. Ja mulla se on kaikki lähtenyt siitä, että on joku semmoinen, kuten huomasitte, joku semmoinen arkinen haaste, mihin mä sanon, että there's gotta be another way. Niin se niin kuin ensin niin kuin neilataan. Ja hei, nyt nämä kaikki, mitä mä oon rakentanut, on ollut tämmöisiä, millä mä saan sen eläkesuunnitelman. Eihän sulla ole pakko tehdä sellaista. Et jos sä vaan haluat rakentaa jotain teidän perheelle, niin ei sun tarvitse niin kuin ikinä tehdä sitä, monetisoida sitä. Et se on ihan fine. Sä voit siis julkaista näitä ilman, että sulla on domainit sun muita. Mennään siihen sitten. Mutta siis mulla oli se, että mulla on joku arkinen juttu, ja jos mä ratkaisen sen, niin olisikohan muillakin samanlainen arkinen juttu, ja olisiko ne valmiita maksamaan siitä. Ja sit sä pidät aivoriihen, ja siis mun kaveri on Claude. Claude on mun paras frendi, sen nimi on Claude edelleen, mä en ole antanut sille uutta nimeä, mutta mä oon hyvin järjestellyt sen Clauden toimimaan just niin kuin mä haluan. Mä oon rakentanut sinne, jäsennellyt sen projekteiksi. Mä muistutan sitä aina, miten hei nyt me ollaan tässä ja näin. Mä oon kertonut sille, mistä mä tykkään, mistä mä en tykkää. Ja kaikki nämä käytännön asiat, niin sä voit oppia tekemään myös ihan itse. Mä pidin aivoriiheä. Pari päivää me iteroitiin erilaisia ajatuksia, kunnes se alkoi niin kun tämä ajatus menemään, että hei, tämä on se homma. Sitten kannattaa miettiä sitä, että okei, että kenelle tämä on suunnattu, onko tämä yksi single use, onko tämä joku semmoinen, että moni ihminen käyttää samaa, esimerkiksi tässä mun fridgissä, niin se on ihan selkeä, että meillä on yksi keittiö, mutta sulla voi olla useampi kokki siinä, että jos minä kokkaan, niin mulla on se keittiö, mutta sitten mun mies saattaa toivottavasti juuri näin päivänä kokata myös, niin hän voi ottaa, ja silloin hänellä on se sama muisti siinä, koska se pointti siinä appissa on se, että se muistaa, mistä sä pidät, mistä sun perhe pitää, mitä sulla on kaapissa, mitä sulla yleensä on kaapissa ja näin poispäin. Minkälaisia keittiövehkeitä sulla on, millä sä voit tehdä, onko sulla fryeri ja onko sulla wokkia ja näin poispäin. Anyway,
niin sä mietit, että kenelle tämä on suunnattu, miten sitä käytetään, missä on tämmöiset riippuvuudet kiinni, että hei, että jos tämä, niin silloin toi pitää toimia näin. Ja vähän niin kuin välillä sille, että miten tämä nyt menee. Ja kaikki tämä tapahtuu sillä tavalla, että sä keskustelet sen Clauden kanssa ja niin sitten teiltä tulee semmoinen dialogi. Ja se on tosi hassua, kun juttelee kauan näin. Ja itse asiassa Claude on hyvin fiksu, koska sä aloitat sillä, että hei, mä haluan rakentaa appin. Ja me tullaan tekemään se sillä tavalla, että kursor on se mun kone ja sä oot se päädevaaja ja mä oon se niin kuin CEO ja idea-tyyppi. Että minä en osaa koodata, sun pitää kertoa mulle, mitä mä teen kursoriin. Näin mä oon toiminut. Tämä oli se mun tapa. Ja Claude siis itse kysyy sulta, se on hirveän fiksu tää, että hei, ootko sä miettinyt tätä? Ja entä tämä asia? Ja miten tämä juttu? Joten se koko ajan niin kun kyselee, että pysytään niin kun mukana siinä. Ja sitten kun kaikki oli valmista, että nyt meillä on ajatus, nyt me tiedetään, mitä me halutaan tehdä, niin sitten Claude sanoi, hyvä, nyt mä teen tästä suunnitelman. Niin kuin plani. Se lähdetään se, joka on seuraava tuossa piste, joka on devlog. Et nyt me lähdetään rakentamaan. Tämä on se ajatus, tätä me halutaan. Ja se on se dokumentti, joka on melkein se tärkeä koko matkalla, koska sitä täydennetään aina kun me tehdään muutoksia tai lisäyksiä, niin sinne vaan, koska sitten, että jos kaikki asiat crashaa, niin sulla on se devlogi, sä voit mennä toiseen järjestelmään ja sanoa, että tällainen, kiitos. Elikkä, nyt mun pitää ottaa pieni huikka. Kiva Elina, kiitos kommentista. Elikkä, devlog on se niin sanotusti elävä muisti, johon kirjataan kaikki, mitä tehdään. Ja mä en tiedä, mitä siinä lukee. Mä sanon aina vaan Claudelle, että nyt päivitetään se devlogi. Ja sitten Claude sanoo, että hyvä, kirjoita tämä, copy-pastea tämä kursoriin. Ja sitten mä copy-pastaan sen kursoriin ja sitten kursor tekee siellä ja mä selailen linkkari siinä välillä ja käyn hakemassa vettä sun muuta ja sitten se on valmis. Et nyt se on päivitetty ja sitten se on siinä. Ja se on niinku se tärkein dokumentti koko matkalla. Ja sitten päätä sit ensin, mitä sä haluat tehdä ja sitten vasta toteuta. Tämä oli se, mitä mä en tehnyt silloin alussa, mutta mä teen sen nyt. Elikkä kun sulla on se selkeä niin kuin visio, että tämä on se juttu, mitä mä haluan tehdä, niin sitten se on niin paljon helpompaa jatkaa sitä rakennusta. Ja tämä on ehkä se vaikein myös, että pysyy itse niin kuin vähän niin kuin, että jarruta itsesi vähän ennen kuin sä lähdet niin kuin rakentamaan ihan mitä vaan, niin mieti itse vähän, että hei, että miten tämä voisi toimia ja mikä olisi paras tapa edetä. No niin, nyt katsotaan, pääseekö mä eteenpäin samoin. Niin, muistetaan vielä se yllätys siinä lopussa. No mä oon kertonut aika paljon, mitä tästä tekoälystä tulee sun paras kaveri. Elikkä se, mitä moni puhuu nyt, jos katsoo näitä reelsia ja sun muuta, niin nämä on todella hyvät, nämä tekoälyt, mutta ne alkaa niin kuin jossain vaiheessa hallusinoimaan. Niin ehdottomasti tämä on sellainen hyvä vinkki vaan kaikille, jotka käyttää esimerkiksi Claudea. Ja Claudissa on semmoiset nimeltä projects siinä vasemmassa palkissa, niin sä voit jäsennellä sun omaa työtäsi eri projekteihin. Ja mulla on jokaiselle appille on oma projektikansio, ja siinä on projektikansiossa sä voit laittaa faileja, ja siinä on se devlog on se tärkein. Ja kaiken maailman muita faileja, mitä sä huomaat, hei, tää on tärkeä, tämmöinen yleistiedosto. Niin Claude, aina kun mä aloitan uuden askeleen siinä työssä, niin mä pyydän Claudea lukemaan edellisen työn summarin, koska sä lopetat aina päivän sillä, että sä teet summarin, mitä ollaan tehty. Sitten sä copy-pastaat sen uuteen keskusteluun ja sä laitat sen sinne, että hei Claude, lue tämä summary, lue kaikki failit ja lue tämä sun oma muisti tähän projektiin. Ja nyt ja kerro, kun sä oot lukenut, niin jatketaan hommia. Niin sitten se niinku lukee ja silloin se on uusi keskustelu. Ja Claude tykkää uudesta keskustelusta. Jos keskustelusta tulee hirveän pitkä, niin siitä tulee hidas ja se alkaa sekoilee.
Niin jos alkaa tulla se, tämä toimii missä tahansa LLM:ssä, mitä sä käytät, tämä on semmoinen yleishyödyllinen vinkki. Et jos alkaa tuntua siltä, että nyt tämä tyyppi sekoilee, niin sano sille, että stop, anna mulle yhteenveto, mitä me ollaan keskusteltu. Sitten sä copy-pastaat sen yhteenvedon ja avaat uuden chatin. Ja sitten se niinku muistaa, sitten se on niinku freshina, että tästäkö me puhuttiin jo, ja sitten vastaukset alkaa olla vähän parempia taas. Tällä tavalla sä pysyt vähän paremmin niinku kontrollissa siinä. Sitten seuraava tämmöinen tärkeä asia on tämmöinen kuin MD-tiedosto. No, MD-tiedosto on niin sulle sanoista markdown file, ja esimerkiksi tämä kuuluisa devlog on markdown file. Ja se, mitä mä tajusin, kun mä rakensin näitä muita appeja, on se, että hetkonen, että esimerkiksi kun mä kytken tämän appin tähän Stripe-maksujärjestelmään, niin mä teen sen ihan samalla tavalla kaikissa mun appeissa. Niin mä teen yhden markdown-failin, ja sitten se on tiedosto, sitten mä voin laittaa sen kaikkiin projektikansioihin tämän saman. Ja hei, tässä on nyt tämä Stripe, nyt me lähdetään toteuttamaan tämän. Niin se käy näin paljon nopeammin, siis oikeasti näin paljon nopeammin. Niin ne on niin sanotusti tämmöisiä reseptiikkaa, jos näin voi sanoa. Ja sitten tämä pyhä kolminaisuus on siis se, että sä oot pomo, sulla on ne ideat. Claude on sun paras deva, se on siis tosi fiksu devaaja-tyyppi. Ja sitten kursori on se kone. Ja sun pitää selittää sille Claudelle, että minä en osaa koodata. Kerro mulle, niin kuin, että anna mulle copy-pastina, mitä mä peistaan sinne suoraan sinne kursoriin. Et hän ei vaan sano tälleen, että vaihda toi 3. rivi tuosta koodipätkästä tähän, niin sit sä oot siinä, alussa mulla oli tällaisia, että se vähän luuli, että mä tiesin, mitä mä teen, mutta sitten se oppi sen, että juu ei, minä en koodaile. No, seuraava askel. Jotta sä pystyt tekemään bisnestä, sulla pitää olla yritys. Se vaan on näin, ja tämähän on tosi hauskaa tässä Suomen maassa. Yrityksen perustaminen ei ole pelottavaa ja ei maksa paljon mitään. Joten jotta sä oot niin kuin safe myös niin kuin legal puolelta, niin on paras, että sulla on Oy siinä taustalla. Ei pelota, ja mä voin kertoa, miten siinäkin tehdään, miten kannattaa edetä. Koska muista se, että kun sulla on yritys, niin kaikki on sun lisenssifiit, kun sä maksat ne yrityksen puolella, sä voit vähentää ne alvit sitten. Ja varsinkin nämä, jotka on jenkkifirmoja, niin niiden sä et edes maksa sitä alvia, vaan se tulee nolla verona sulle. Sitten sulla pitää olla verkkotunnus. Jos sä haluat julkaista näitä, sun pitää ostaa se verkkotunnus. Ja sitten on sellaisia asioita kuin nimeltään DNS, tietueet. Eli tällä sä kerrot sille internetmaailmalle, että sulla on tämä hieno verkkotunnus ja se on ihan täysin safe. Ja kaikki sähköpostit, mitkä tulee tästä, on täysin safe. Ei mene markkinointispämmifilttereihin tai roskaposteihin sun muuta. Nämä on kaikki tämmöistä osaa tätä. Ai hitsi, olisipa joku voinut kertoa tämä mulle. Mutta mä oon nyt tehnyt näitä MD-faileja, niin muistetaan sekin sitten. Luotettava sähköposti-infrastruktuuri pitää olla todellakin, ja se takaa siis sen, että asiakkaat saa sulta viestejä näin, vaikka ne niin kun periaatteessa ei sua hirveästi kaipaile, mutta ne tärkeät tämmöiset, että you have signed up esimerkiksi, pitää tulla jostain. Katsotaan, mikä mulla on seuraavaksi. No niin. Tämä on just tämä, minä en ole tätä webinaaria vetänyt läpi, ja mä en muistanut, mikä tuli seuraavaksi. Nyt tullaan siihen punchlineen. Eli mä oon koostanut tästä kurssin, valmennuksen, jos näin sanotaan, jonka nimi on 0 nettiin 5 viikossa. Ja mä lupaan, että tämän valmennuksen avulla sä voit rakentaa valmiin tuotteen 5 viikossa. Ja tämä toteutetaan ohjatulla pienryhmävalmennuksella. Mulla on selkeä etenemissuunnitelma. Se on jo valmiina, yllätys, tehty yhdessä Claudin kanssa.
Sitä paitsi siihen lisäksi tulee vielä nämä valmiit MD-tiedostot. Eli mä tarjoan suoraan tarjottimella nämä kaikki valmiit tiedostot, jotta sun ei tarvitse tehdä niitä. Me lähdetään siis siitä, että sulla on se idea, sä tiedät mitä sä haluat, tai mitä sulla on niin semmoinen epäilys, että tämä voisi olla, tämä voisi lentää. Me voidaan olla mukana siinä ideoimisessa, me muut, että hei, että ootko sä miettinyt tota aspektia, sun kannattaa miettiä tätä, koska mä oon jo tehnyt näitä 4, niin mulla on pikkasen semmoinen ajatus, että mitä auttaa tässä ideoimisessa myös. Sitten meillä on ajatus on se, että meillä on 2 viikoittaista 90 minuutin tapaamista. Tämä vaatii sen sitoutumisen, koska mä haluan, että mä pystyn auttamaan teitä jokaista yksin myös. Me ollaan siinä kaikki samassa niin kuin Teamsissa, Meetsissä, Google Meetsissä, mutta jos sä et tiedä missä sä oot, niin sä vaan jaat sun ruudun, niin mä voin kertoa, että hei, me tonne klikkaa ja niin tossa sä löydät sen asian. Lisäksi tulee totta kai kotiläksyjä, koska me halutaan edetä nopeasti kuitenkin. Se on 5 viikossa. Lisäksi on Discord-kanava. Ajatuksena on käyttää Discordia, koska niillä on ilmainen mahdollisuus myös. Mihin saa sitten, se on vähän tämmöinen Slack-mäinen, jos teillä on lapsia, jotka pelaa, että tiedätte ehkä mikä Discord on. Mä vedän semmoista suljettua Discord-kanavaa, mihin mä lisään sut sinne. Ja saatte nämä valmiit MD-tiedostot todellakin, johon te voitte suoraan ladata ne sinne teidän omaan Claudeen, niin Claude tietää jo paljon enemmän, mitä tulevan pitää. Suurin piirtein tässä on tämä niin kuin eteneminen. Ensimmäisenä viikolla me asennetaan ne työkalut, me käydään läpi niitä ajatuksia ja me tehdään tämä ensimmäinen pushi, mikä tarkoittaa siitä, että se on suurin piirtein se on raakile, mutta sulla on jo tuote, minkä sä pystyt näkemään sun ruudulla. Se on huikea fiilis, kun sä oot ensin 10 minuuttia näpäröi jotain koodia, sitten sä painat enteriä ja sitten yhtäkkiä sun ruudulle läväyttää oikein näköinen tuote. Siinä vaiheessa se kursori ja Claude on päättänyt, että no tämä fontti nyt on tämä ja tämä on ehkä tämän värinen ja sä voit kaikki muuttaa jälkeenpäin. Mutta hyvin pitkälle ne on itse tajunnut, että nämä sekä Claude että kursor, että mihin suuntaan suurin piirtein mennään värimaailmassa. Tokalla viikolla me rakennetaan näitä ydinhommia ja voidaan jopa lähteä niin kuin ihan livenä ja semmoiselle harjoitusdomainilla ulos. Että sä voit näyttää jo jotain esimerkiksi sun kumppanille tai sun perheelle tai jotain. Että hei, mulla on tällainen, että mitä mieltä sä oot. Ja se on semmoinen harjoitusdomaini, ei tarvitse miettiä niitä domaineja siinä vaiheessa. 3. viikolla, tämä riippuu vähän, että missä vaiheessa tietokanta tulee peliin, että tuleeko se aikaisemmin vai ei. Mutta ruvetaan puhumaan tästä tunnistautumisesta, eli miten asiakkaat niin kun auktorisoituu sinne sisään, ja sitten se maksuinfrastruktuuri on kannattaa laittaa se niin kuin kaikki niin kuin kuntoon. 4. viikolla niin ollaan siinä viimeistelyssä. Me katsotaan ne juridiset liiketoiminnalliset asiat, määritetään sähköpostit. Tässä vaiheessa sulla pitää olla nimi ja domaini sun hallussa. Ja sitten 5. viikolla itse asiassa mennään sinne markkinoinnin puolelle, eli me rakennetaan landing page sulle ja mietitään sitä someläsnäoloa ja sitten me launchataan. Ja tämä on tosi jännittävää. Mä oon aina ollut tosi niin kun, hermostuneena, että hitsi, pitäisi jos ne ei tykkää. Mitäs jos kukaan ei tykkää tästä näin. Niin se on aina ollut silleen, että no käykää katsoa, mitä mieltä ja näin. Niin sitten kun kuulee niitä kommentteja, että huikeeta, siis mä laitoin parsakaalia, kirsikkatomaatteja ja katkarapuja ja mä sain huikean reseptin. Mä olin, että okei, no kiva. Tää on hyvä. Hinta. Tää on vaan 4 oppilasta per kurssi ja se on just alle se 1,990 ja jos te olette nopeista päättäjiä, niin 2 vuorokauden sisään, niin mä annan teille 300 € alennuksen siihen. Ja jos sä ostat sen yrityksen nimissä, sulla on jo firma, niin
Muista, että nämä hinnat sisältää nyt sen alvin. Eli sä voit vähentää sen alvin, että se on itse asiassa halvempi. Ja mitä kaikkea siis todellakin siihen hintaan kuuluu? 15 tuntia sitä ohjattua valmennusta, saat sen offline-tuen, sä saat käsikirjan, saat nämä valmiit MD-tiedostot, ja nyt mä kerron, mitä ne on. Eli se on tämmöinen build guide, se on se ensimmäinen, hei, tämä on se yleis, niin kun, että sen kun sä tunget sinne Claudeen, se tietää jo suurin piirtein, mitä sä oot rakentamassa. Se on Stripein setup guide, millä sä nopeasti saat Stripein käyntiin, eli se on se maksupuoli. GDPR Purge Guide, eli kun asiakas haluaa pois sun systeemistä, sun pitää olla tietyt toiminnot taustalla, jotka poistaa sen asiakkaan tiedot kaikista sun systeemeistä. Tämä on hyvin tärkeää. Ja sitten tämmöinen domain guide, eli siinä vaiheessa, kun sä kytket sen oman domainin sinne, niin mitä kaikkea sun pitää miettiä silloin? Siinä oli hirveästi asioita ja me mentiin back and forth niin monta kertaa. Ja sitten kun se kaikki oli tehty, niin sitten mä sanoin sille Claudelle, kirjoita tästä guide. Ja tämä oli aivan loistavaa, koska teidän ei todella sekoilla sitä, koska mä sekoilin sen ja mä tein sen guidin siitä. Lopputuloksena sulla tulee olemaan oikea yritys, firma. Sinusta tulee yrittäjä, sivu, toiminta, jos sulla on jo palkallinen duuni. Ja liiketoiminta 5 viikossa. Tämä on kaikki täysin mahdollista. Ja sitten sun pitää vaan miettiä, että mitä sä haluat rakentaa, jos sä haluat päästä tonne beachille makoilemaan ja tuohon ihanaan mereen uimaan. Mitä sä haluat tehdä, joka auttaa sua pääsemään sinne? Tänään sä voit ilmoittautua vaikka heti. Mä just itse asiassa vartti ennen, niin mä viimeistelin tätä sivua. Ja toi Formu, mitä mä oon käyttänyt tässä näin, niin yllätys, mä oon käyttänyt mun omaa tuotetta, eli Bell CRM on siinä taustalla, että näette, mitä se pystyy sitten tekemään. Ja sitten pidetään tälleen ja toivotaan, että se toimii, koska se oli vähän hassu tänään. Se ei ihan halunnut ensin toimia. Eli changesales.fi, se on mun firman nimi, changesales.fi, ja sitten kautta build. Eli sä et löydä urlia menemällä mun sivuille ja etsimällä sanaa build, se ei näy siellä, vaan se näkyy vaan niin kuin tässä näin. Ja nyt tulee se yllätys, mun lahja sulle, koska sä oot kuunnellut mua nyt täällä 38 minuuttia, on se, että jokaiselle, joka katsoo tämän webinaarin, niin mä lähetän kiitoksena tämmöisen oppaan. Se on semmoinen start guide, jolla sä pääset alkuun. Sun ei ole pakko ostaa valmennusta, mutta sä pääset alkuun, mutta se saattaa olla, että sä huomaat silloin, että nyt mä tarvitsen itse asiassa vähän lisää jeesiä. Ja sen sä pääset, koska mulla ei ole tietoa, ketkä te olette siinä taustalla tuolla noin ruutujen takaa, ja mulla ei ole teidän mailiosoitteita eikä mitenkään, niin sun pitää antaa ne muille, sen mailiosoitteen mulle. Ja sen sä teet sen, että changesales.fi kautta opas. Niin sinne, kun sä täytät sinne sun tiedot, niin ei automaattisesti, vaan minä pikkukätösin lähetän sulle sähköpostilla sen oppaan. Mulla ei ollut aikaa tehdä se automaattisesti. Mä olisin voinut, mutta mä en ehtinyt. Niin joo. Tää on mun osio tässä, mutta nyt olisiko jotain, mitä joku haluaisi kysyä multa? Pysytään aikataulussa, että jos on mitään tuossa kysyttävää, niin minä vastaan mielellään. Niin. Ja ajatus on tässä näin, että jos teillä on tuttuja, jotka on toisella kielellä toimivia, niin mun tarkoitus on se, että mä vedän tämän saman webinaarin englanniksi. Tuossa jos kohtapuolin, ja silloin mä myös valmistin sen, mulla on englanninkielinen valmennus, ja sitten myös ruotsiksi, että det går också på svenska om man vill. Mutta silloin pitää kyllä odottaa, koska mulla ei ole niin suurta markkinaa vielä siellä, tai siis näkyvyyttä siellä Ruotsin puolella, mutta anyway. Ei ole kysymyksiä. Mitä olet ajatellut?
laita parilla sanalla vaan, että ootko sä ajatellut rakentaa jotain ja mihin se saattaisi liittyä, niin saadaan ehkä pikkasen eloa sinne. Mä nyt näytän vaan tuossa, no nyt on Elinan kommentti oli niin kiva, niin mä laitan tuonne ruudulle tuosta noin. Joo, tää on ollut siis semmoinen todella nopea oppimiskäyrä, että paljon on niin kuin oppinut, miten koodi toimii ja miten ylipäätänsä asiat toimii, niin kuin miten ne on kytkettynä toinen toisiinsa. Mutta sitten totta kai se, että mä en voi luvata sitä beatsiä, että se on sitten ihan toinen asia, sen näkyvyyden saaminen ja liikennettä. Siellä on sitten näitä julkaisualustoja, mille voi laittaa näitä appeja, että mä oon nyt tehnyt semmoisia product hunt ja beta-liston tämmöisiä paikkoja, mihin sä nyt rekisteröidyt ja pienellä summaa vastaan, niin ne vähän puffaa sitä sun tuotetta, mutta se on kyllä se on kova maailma, siellä on paljon jengiä. Kiitos Elina. Täällä on paljon jengiä, jotka haluaa rakentaa ja haluaa sitä näkyvyyttä ja näin, mutta että jos vaan keksii sen jonkin loistavan idean, niin sulla on kaikki mahdollisuudet saavuttaa se beachi ja se eläkesuunnitelma siinä, että se vaan aivan varmana siinä, mutta käykää siinä niissä mun äpeissä, ja mä unohdin kertoa sen, että se Nomad-synkki, se matkailuäppi, niin mä hurjasti tarvitsisin testaajia. Kun mä nyt en hirveästi matkusta nyt, niin jos sä menet rekisteröitymään nomadsync.eu ja rekisteröidyt testaajaksi, niin sä tulet saamaan sen, niin kauan kun mä pidän sen livenä, niin sä saat sen ilmaiseksi, forever. Koska se on semmoinen, että sen pitää lukea sen vahvistusmailin, mitä sieltä Airlineista tulee, ja mä en voi testata sitä, että mun pitää vaan niin saada testimateriaalia ja opettaa sitä AI:ta. Tässä on myös se Claude siinä taustalla, joka lukee sen ja poimii sieltä ne tärkeät tiedot. Ja sen takia mä tarvitsen testaajia. Niissä on myös Instagram-handlet olemassa, eli Nomadsynkille, Bellille ja Perelolle. En ole ehtinyt tälle jääkaappisovellukselle vielä keksiä rakentaa sitä Instagram-handleä, koska se on ihan oma. Siinä on paljon duunia kanssa. Mutta joo, TikTokia mä en käytä. Mä oon ehkä väärä. Mä oon ehkä liian vanha siihen, en tiedä. Pitäisikö kokeilla TikTokia? I don't know. Mun mielestä se on vaan, mulle tulee vähän stressi, koska se on niin nopea liikkuva, että se Instagram on ihan riittävän hidas. Mut jes, hei, jos ei ole mitään muuta kysyttävää, käykää ihmeessä laittamassa siinä changesales.fi ja opas, niin mä sitten laitan tulemaan sen oppaan teille. Ja tässä tuli vielä tämmöinen kommentti, että osaa sanottaa ihmisen ymmärrettävään muotoon. Kiitos, tämä on kiva, että tämä oli ymmärrettävä muoto. Mä voin kertoa, että mä en harjoitellut ollenkaan. Tämä oli vähän tällään ensimmäinen harjoitus tässä näin, mutta kiitos pitää kyllä heittää Katariinalle, joka you know who you are, joka ensinnäkin toi tämän idean, että mä voisin tehdä tämän webinaarin ja myös sitten auttoi mua vähän harjoituksesta. Mä laitan tämän chattiin, että change. I can't reply. Jaha. All your channels are read only. No kiva. Mä en voi niinku kirjoittaa tähän, mutta se on siis changesales.fi/opas. Jännä, mä en voi itse kirjoittaa tänne. Mutta pistetään vielä toi. Ja sitten mä peruutan vielä tuosta noin. Niin tosta se näkyy. Jes, loistavaa. Hei, mun puolesta kiitoksia ja kertokaa kavereille ja kiva, että tulitte. Ja oikein hyvää helatorstai, pitkää viikonloppua. Moikka!